Jes, tänään ollaan tota, noin niin vähän erilaisessa kuvausympäristössä, kuten huomataan. Eli laitetaan ihan alusta, eli telkkari. Telkkarin malli on tämä. Sitten täällä meidän valikossa löytyy tämmönen kohta kuin lähde. Sitten meillä on täällä tämmönen remote access. Sitten me päästään tämmöiseen paikkaan, eli Remote Access Secured by Knox. Ja täältä kuten löydetään, niin tuli tämmöinen vasta, että oppi 365. Tällä toiminnolla voit käyttää etätietokoneita ja, työ ja työresurssejasi. Kytke näppäimistö ja hiiri tähän televisioon ennen aloittamista. Näppis, hiiri, kytketty. Sitten katsotaan, mitä täällä tapahtuu. En ole ennen tehnyt tätä. Mennään näköjään nettisivulle. Sitten ruvetaan kirjoittaa osoitetta. Noin, nyt on osoite syötettyi, Sitten pyydetään, että tallennetaanko salasanaa. Ei tällä kertaa. Eikä pysytä myöskään sisään kirjautuneena. Tuo muteen nappi pomppii tuolla vasemmassa laissa, kun mä puhun. Eli näyttää olevan tässä on äänitunnistusta. Joo, elikkä. Tähän pomppas nettisivu office365.com. Katsotaan tosta. Mitä täällä voidaan tehdä? Joo, eli web-versio tulee tähän. Vähän näyttää sille. Et selain voi olla vähän mitä on, mutta no katot. Telkkarissahan ei käyttömuistia hirveästi ole, joten saattaa olla vähän takkusta tämä tiedoston käyttö. No niin, sieltä tuli. PowerPointti tuli suoraan ruuvulle. Ja kyllä tästä nyt ihan lähtee jopa diatkin, mutta aivan hirveää on tää lagi, eli kestää ton jonni aikaa ennen kuin lähtee pyörimään. Joo. Ei tällä ainakaan töitä tehdä. Mutta tietysti jos ei mitään muuta ole, niin vaatii kovia hermoja ja niin pois päin. Toimiskohan täällä tiimissä? Noin, sieltä tuli, hmm, selantasi selan ei tueta, nopeammin ratkaisut lataamalla desktop-sovelluksen. Otetaanko tää ladata jopa sovelluksen tänne, herra jostossa? Tämä ei ole nyt varmaan mahdollista enää, mutta katsotaan kuinka pitkälle asti päästään. Joo, ei me, ei me ruveta nyt tätä käyttämään. Nyt mä sitten näet, mistä tätä pääsee pois. Nettisivu tässä toimii, joo. Joten kuten, mutta mä en tiedä miten tätä päästään mäkeen. Noi. Tuli tuollahan tuo oli loistova. Loistavaa. Eli Samsungin oma nettisivu. Joo, eli oppisia pystyy käyttämään täällä nettisivun kautta. Ei tässä sen kummempaa. Loistavaa. Mutta kumminkin tämä nyt oli tämmönen hassu hauska testi. Mitenkä tämä toimii täällä? toimiihan tämä. Entäs nyt jos mä lähden pois täältä? Joo, se tarjoaa suoraan nettisivua. Kyllä vain. Se oli semmonen. Eli tota noin niin. Office 365 telkkarissa toimii joo, mutta nettisivun kautta, eli office.com tulee nettisivulle ja toimii vähän miten toimii. Mutta nyt vähän on sekin testattu. Kannattaa käyttää hirteen näppistä, jos meinaat käyttää telkkarin kautta. Käyttömuistia ei ole todellakaan paljon telkkareissa, joten tulee olemaan aika takkusta se käyttö, mutta on mahdollista. Yes. Siinäpä se, ei muuta kuin kohti uusia videoita.